Joo. Siinä menee parin omakotitalon lämmöksi. Siinä menee mummikin kahvikaasuja. Paljonko meni tänään? Paljonko meni kaasua? Tämä meni tuollainen... Voitais nyt mitä mä oon törsännyt. No onhan täällä vielä. Täällä on niinku yli puoli tunti jäljellä. Elikkä... 70 kiloa. 6-70 kiloa siinä. Sillä keittäis aika paljon kahvia tällä keittämällä. Ja pontikkaa. Sekin. Tuolla roikkuu joku tommonen punainen tuolla. Joo. Pallon ylikuumenemisen varoitusviiri. Siellä on bimetallijärjestelmä. Kun se tulee liian kuumaksi, niin se lähtee lentämään tuo viiri. Aha, se tulee okay. Tänne koriin putoon ja ilmoittaa, että näillä nyt kun lauta enää lämmetä, niin toi ole niin, ihan tarpeeksi. Näin. Ja nyt saa poistua koriste. Näin. Painaa tuonne. Thank you.